Tervetuloa tutustumaan TitanPadiin. TitanPad on ilmainen ohjelma, joka löytyy osoitteesta titanpad.com. Tänne voi luoda ihan julkisen muistilehtiön klikkaamalla tästä Create Public Pad. Halutessasi voit myös rekisteröityä ja laittaa TitanPadin salasanan taakse, mutta teemme nyt ihan julkisen. Luomme TitanPadin klikkaamalla tästä näin. No niin, nyt täällä näkyy, että täällä on käyttäjiä 2. Täältä voi valita itselleen käyttäjä oman värin. Väri voidaan vaihtaa klikkaamalla tuosta noin. Tallennetaan ja noin. Ja kun tänne kirjoittaa, niin kirjoittajan väri näkyy siellä. Vaihdanpa tuolta toisen värin, niin erottuu paremmin noin. Täältä yläpalkista löytyy sitten toimintoja. Täältä voi tallentaa kirjoitetun dokumentin. Save now. Ja nyt se on tallennettu ja palkki piiloitetaan hide. Täällä on import export, eli tänne voi tuoda esimerkiksi omia dokumentteja omalta koneelta tuosta browse-selaille ja sitten sen voi tuoda tänne. Ja täällä on pad options, eli voi valita värit päälle ja rivinumerot, eli täällä näkyy nyt rivinumerot täällä sivussa. Share this pad. Täällä voidaan jakaa tämä linkki, eli tämä voidaan kopioida tästä tai sitten lähettää kutsu. Send an email invitation. Täältä alhaalta löytyy chat. Ja sitten voidaan jälleen tallentaa ja palauttaa täältä aina sitten edellinen tallennusversio. Mihin TitanPadia voi käyttää? Tätä työkalua voi käyttää paritöihin, ryhmätöihin, suunnittelu, erilaiset brainstorm-jutut. Tänne voi luoda kysymyksiä ja sitten laittaa osallistujat vastaamaan niihin ja vastaajat näkevät samaan aikaan, mitä muut vastaavat sinne. Tästä on hyvä lähteä liikkeelle ja ei kuin vain harjoittelemaan.